paikalle. Mä oon siis Halo Helsinki. Hieno olla täällä. Ensimmäinen biisi oli tosiaan Vieri Ves Vieri. Äskenen oli Kaos ei karkaa ja seuraava on Mannerheimin tie, näin sopivasti kun ollaan sen varrella. Näiset.
huusivat mun huoneeseen. Olin nukahtanut kesken. Kingston oli älpeen. Suljin ikkunan yleen sormin. Etsin jostain lisää opia. Siinä makasin ja katsoin kauan. Yksin horvaa. Mun on kyllä, mun en oo ainoo. Rinnakkais luokalla. Poika sai porttarin koulun ja saman päivän iltana oma kotiinsa. Täällä on hienoa huojuntaa ja mospiteitä, näyttää hyvältä. Te olette hyvännäköisiä. Kiitos. Seuraava biisi on Elävät ja kuolleet. Kertoo siitä, että vaikka kaikki on paskaa, niin kansi silti olla elossa.
nekin. Seuraavat silmät kiinni. Täällä alkaa jollain lupsu silmät, mutta jatkakaa hetki vielä. Yeah.
levyä. Loistavaa. Hyvä. Kiitos teille. Seuraava biisi on mun lemppari biisi täältä levyltä. Se on Rakkauden jälkeen. Mä pelkän naamion näen.
pikkubiisi. Mikä sen nimi on? Mikä sen nimi on? Jee! Yeah. Ja Pekka muistaa mossata. Jees, elikkä joo, hyppikää. Hey!
Kiitos paljon.